Joten pitäisikö vittuun kävellä, sillä on Jay-Z paidassa, vaan vittu, että sitä hävettää. Ja meikä on toki cooli, lähe vittuun täältä, tää ei oo mikään Bollywoodi. Servataan tää hinttipaska, joka on tullut tänne lentokoneella Intiasta. Voisiko joku jumalauta kattoo näitä sukkahousuja? Ja meikä syyli on tosi rakka. Ja pöllinyt vielä kengätkin täti Monikalta. Sä heität riimiä, ja se on vielä pöllyn Monikan kengät ja Charlie Chaplinin liivin. Kattokaa tätä asua. Mä en tiedä mitä tän jätkän pään sisällä edes kyllä asustaa. Se turpa nytte hiljemmalla, kohta jätkä Sale makaa tässä lavan alla. Lähe takas nytte kotiisi, 5. kierros, täällä on tämmönen saatanan noviisi. Servata tätä pikkulasta, muun verrattuna mikrofonissa oot aivan vitun paska. Nyt tää apina pestää, sori vaan sun ongelma on se, että ei stamina kestä. Ne hazardia vastaa, yleisö tietää tästä tulee varmaan kivaa paskaa. Koska meikä tätä dorkaa dissaa. Tää on se tyhmä jälkeen jäänyt jätkä, joka tuli Skotlannista. Ja kaikki me se tiedetään, Skotlannissa 18V jätkä ei oo yhtään miehekäs. Sanoks sulle ees mitään naisen anatomia? Ai niin heinäkuussa sä nussit katastrofi. Sulle tässä faktan kerron pienen. Jätkä tuli tänne kun ollaan koko Herttoniemen. Läpät homehtuneet, mä sanon tää nyt oikeesti. Please, sä et ole pure. Älä syle enää lavalle. Kuka halua kuulla kun tää tyhmä pelle enää rupee tavailee. On mukavaa, mua ärsyttää aina kun sä räppäät niin yleisö meinaa nukahtaa. Potkastaa ereni kunnolla kohta vaan tippuu mahalleen. Meikä nyt päästä hyvät setit haki. Tulee mieleen pelkkä pahtopaisti ja kanateriaki. Kaikki näytti, että jono jälleen kovin. Voisko yleensä näyttää edelleen, missä on ovi? Ei jaksa kuulla enää kukaan. Ja nyt sen mä lupaan, tänä vuonna mä otin eväät mukaan. Jone V on kova eka. Karjalan piirakoita, croissantteja, paljon kirsikkatomaatteja. Ja meikä sanoo sulle niin eka. Mulla on appelsiineja, mansikoita ja mandariineja. Muutoin on rajua, mutta et sä voi voittaa pelle ilman huumorin tajua. Älä hauku vaan meikää paitaa, mut Jone V mikin sä pystyy aina hyvin heittää raitaa. Ja sun setti ei oo herkkua. Joo, Ere voitti tän battle ja Paleface äänestää persuja. Okei. Pitäkää nyt ääntä, koska Kingi tuli lavalle ja niin vitun nälkä tekis mieli hävitä tahalleen. Että Pasi meikä huokaa. Onks se totta, että tässä paskassa ei myydä ruokaa? Mua rupee väsyttää. Enkä todellakaan halua kuolla kun jätkä rupee lässyttää. Huomasitko sanoa jätkä, koska sä näytät ihan mieheltä. Toivon, että katastrofi lähtis nyt tiehen. Mä ymmärrän, et sä haluut maineen. Mutta unohditko, et sä olet nainen. Älä riko rajoja, isoja lavoja. Sä oot nainen, jolla on kihomatoja. Mä sulta mitään odota. Tuliks sä tänne räppää vai kertoo kuinka nopeet kulkee sun korolla? Silti freshi vaan, nimi on Rode, mutta idiotilla ei oo siltikään mikkitekniikkaa. Näyttää tosi tyhmältä, et sä tajua, että jätkällä on varmaan tosi kylmä täs. Ja hommat kyllä hoituu. Hintti jätkä ja backstage passi digistä roikkuu. Ja sehän tässä jo huvittaa. Pitäisikö tää jätkä täältä paikalta nyt kumittaa? Mä tiedän, jätkä on kyllä hintti, eli kattokaa Kajo huppari. Ei se oo enää sillä, että sä osat tuon diggi esille. Sori, mä en huomannut, että Kajo oli äsken vaihtanut vittu vetimet. Meikä sulta ottaa vaan massit. Gucci, Versace, Lotta ja Lassi. Meikä 9 millil. Mä veikkaan, että sä oot laittanut muijalle viestiä, että pistää hän kuumaksi grilli. Jatkat salettiin hajoa, voisin heittää sut yleisöä, muuten haluaa, että yleisö katoaa. Se takia meikä nyt sun vaan julmast mestaa. Ja meikä pistä sut testiin samalla. Mä mestan sut niinku oltais jumalauta keskiajalla.